Tässä Sami Meteleinen, Verkkouutiset, Lappeenranta, kokoomuksen puoluekokous. Kokoomus on valinnut itselleen uuden puheenjohtajan, hän on Petteri Orpo. Mitä mieltä olet tästä ratkaisusta? Ka kaikki kolme puheenjohtajaehdokasta ehdokasta olivat erinomaisia, ja on tällaisella asentalla ollut koko viikonlopun, että nämä kolme ehdokasta ovat kolme hyvää syytä olla kokoomuksessa. Että, että ihan hyvillä mielin ollaan kyllä. Kerrotko tähän väliin, kuka olet ja mistä päin tulet? Öö, olen Riku Hirsimäki ja olen pohjanmaalta kurikasta kotoisin. Kuulin, että tämä on sinulle ensimmäinen puoluekokouksesi, miltä tämä touhu näyttää täällä. No, kyllähän tämä nyt näyttää sen, että politiikka on ennen kaikkea suuria tunteita, kun tässä juuri uusi, uusi puheenjohtaja valittiin ja, ja muuta, mutta kyllä tämä on täysin odotukset täyttänyt kokemus. Onko se jopa yllättänyt, että millä tavalla se on suuria tunteita eikä tällaista pragmaattista asioiden hoitamista? No kyllä se yllätti esimerkiksi siinä muodossa, että rupesin itkemään tuolla salissa, kun liikutuin niin paljon tästä, tästä puheenjohtajavallista, kun tämä on niin merkittävä asia meidän puolueelle ja meidän puolueen historiassa. Mikä asia tarkalleen ottaen siinä puheenjohtajan vaalissa herätti tunteita? No kyllä se on varmaan tämä huoli niin Suomen ja puolueen tulevaisuudesta, niin kyllä, ne, kyllä se on tunteita herättävä asia. Olitko itse kenen kannalla tässä puheenjohtajavalissa? Mä itse kannatin Elina Lepomäkeä, koska hän mielestäni tarjoaa, tarjosi uudenlaisen vaihtoehdon ja avasi hyvin tämmöistä ideologista keskustelua myös. Mutta kuten sanoin, niin kolme erinomaista ehdokasta oli mukana, mutta itse olin Elinan takana. Mitä odotatte, että mihin suuntaan kokoomus menee tästä eteenpäin? Mä odotan, että kokoomus lähtee ennen kaikkea eteenpäin lähtikö se sitten oikealle vai vasemmalle, sitä ei tiedä, eikä se nyt sinänsä väliä, mutta se on pääasia, että mennään eteenpäin ennen kaikkea, koska, koska se on se, mitä me nykypäivänä puolueessa ja Suomessa tarvitaan eteenpäin menemistä. Mitä sun mielestä, pystytkö määrittelemään, mitä eteenpäin meneminen tarkoittaa ihan vaikka jonkun esimerkin, poliittisen esimerkin kautta? No esimerkiksi, että me saataisiin meidän työmarkkinatilanne entistä paremmaksi, saataisiin joustavammat työmarkkinat. Tuli se sitten äh, kilpailukykysopimuksen kautta tai ei, mutta itse näen. Ja tietenkin sitten äh, turvapaikanhakijatilannehan vaatii aina myös, aina myös tota, äh, setvimistä, mutta Orpohan on tässä hyvin asiansa hoitanut. Kiitoksia oikein paljon haastelusta. Kiitos paljon, hyvää kokousta. Kiitos.